Heippa, minä olen Hassinen Senni-Mari, olen Pohjois-Karjalasta lähtöisin. Siellä minä olen opiskellut lähihoitajaksi, että minä olen valmistunut 2019 keväällä. Silloin olen erikoistunut jo perustason ensihoitoon. Tällä hetkellä minä opiskelen hoitotason ensihoitajaksi viimeistä vuotta ja nyt keväällä valmistunkin Savonia ammattikorkeakoulusta. Minulla on kokemusta laaja-alaisesti erinäköisistä ympäristöistä, asiakaslähtöisestä työstä ja se onkin tuonut minulle hyvät sosiaaliset taidot. Työntekijänä minä olen tarmokas ja tiimityöntekijä ja pystyn sopeutumaan nopeasti muuttuviin tilanteisiin. Lisäksi kykenen myös työskentelemään moniviranomaisyhteistyössä. Armeijapalvelus se opetti minulle välineiden ja omahuollon merkityksen, mitä tarvitseekin sitten varsinkin ensihoidossa pitemmillä kuljetusmatkoilla. Luonteelta on rempseä ja energinen ja on semmoinen halu kehittää itseensä ammatillisesti. Johtamisesta ja kouluttamisesta minulla on pienestä asti kokemusta, että on toiminut valmentajana salibändissä ja armeijassa on sitten harjoitellut sitä lisää. Vapaa-ajalla tykkään urheilla monipuolisesti ja sitten kaverit ja perhe on läheisiä minulle ja heidän kanssa tulee paljon myös vietettyä aikaa.